saatiin just Johannan kanssa kuvaaja meille. Eli me lähdetään Suomenlinnaan nyt ottamaan tuottajien viralliset promokuvat. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä otan sitten sieltä hienoista maisemista teille kuvia. Ja tää on mulle hankalaa. Siis Johannan on malli. Hyvä. Saa hoitaa homman kotiin. Mut ite on tottunut olemaan aina niin kuin kameran takana. Niin tää tulee olemaan haastavaa. Mutta otetaan haaste vastaan. Promokuvia. Ollaan menossa jo. Anteeksi mun sanoa. Menossa. Matkalla. Laudassa. Kuka arvaa minne mennään? Kerro. Suomenlinnaan. Aivan täydellinen keli. Meillä on Empu-boy mukana. Nyt tuli eka hymy. Nyt se hymyilee mulle. Empu oli vähän vihainen, kun Jessica tuli tossa minuutti ennen lautan lähtöä tohon portin. Se ilme oli sellainen niinku... Ei hymyile. Ei lämmenne. Sitten yritin juttella, niin joo, no se vaan silleen niinku, että jos se puhuis, se olisi sanonut, että hitto kun sua pitää aina venää. Sehän on. Mut juoksin, päivän lenkki tuli tehtyä. Ja saa nähdä mitä tulee. Onks sun mitään sanottavaa? Ei. Sä oot vaan onnellinen, kun sun ei tarvi enää kuvata. Suomenlinna, aivan sairaan makea keli. Löysin ehkä hienomman talon tuolla taustalla. Aivan ikivanha. Mulla on joku intohimo vanhoihin rakennuksiin. Ja Johanna on itse asiassa tällä hetkellä puussa. Tuolla minun takanani ja yritetään saada promokuvia nyt sitten meille tuottajille. Ja Johannan puolesta mä en pelkää, mutta mä pelkään vähän omasta puolestani, että menköhän mä aina pilaamaan kaikki kuvat, mutta se jää nähtäväksi. Toivottavasti saadaan hyviä ruutuja. Niin, ja mitä? En ole koskaan ollut kameran esimerkiksi. Jos mä tää toi kokonaan tuolta. Mä laihuin tossa matkaa niin paljon, että mun pyö tippuu. Mut onneksi sä korvaat sen tolla sämpylällä. Meillä on evästauko. Me saatiin kuvattua ja purkkiin. Ja... Mitä sanot, että Me auto, mihin tää menee. Onneks mä tää leikata, voi leikata. Saatiin kuvattua kuvia. Saatiin valokuvat kuvattua. No niin, kato. Vai mitä me käytetään? Mikä on ammattisanasta? Paitsi, että se oli vähän niin kuin malli. Niin valokuvat on otettu. Niin, mä en ottanut nyt kuvia. Valokuvat on nyt otettu. Ja mä en ottanut kuvia. Tää on ihan paskapäiväkirja. Paitsi no joo, otin mä sellaisia behind the scenes kuvia, mitä te sit näette. Taas myöhemmin. Niin, ja otetaanko nyt viimeinen boosti siihen, että meillä on päivä enää voimassa se... On suu täynnä leipää, mutta tää vaan. Johanna kertoo teille, koska mun sanat ei selkeästi tänään enää. Kerron, että ihan just vaihtuu kuukausi, ja kai sitä videoa voi tykkäillä senkin jälkeen, mutta mä uskon, että sillä ei ole mitään merkitystä sen jälkeen enää. Joten viimeiset... Tykkäykset. Niin kuin NYT nyt, koska joo. Me halutaan se 500, itse mä en tiedä, onko se mennyt ehkä jo. Mutta aika lähes on. Mä haluun 600. Aha. Tehdäänkö tuottajat kaksi? Osa kaksi hakemus. Joka kuu haetaan niin kauan kunnes saadaan. Yle saattaa kyllästyä meihin aika nopeasti, mutta...